kakkoskerroksen briefihuoneeseen heti vasemmalle voi jo alkaa tässä valua. Tehdään tässä pientä operaatiosuunnitelmaa. Siis vittu, yli menee. Friendsien tiloilla. Mitä? Ootko käynyt Friendsien tiloilla? Ei, mutta ampuminen ampumista. Joo, tulee, kelpi tulee. Noniin. Joo. Tosiaan Urpo Harma on menehtynyt ja todisteet viittaa, että nämä meidän Friendsit. Hänen on kaiverrettu Kiitos seuraavasta jaateli. tuohon kehoon ja... Linkki semmonen juttu, että meidän partio ei oo menossa yhtään ketään kiinni, me mennään tappaan ne. Mikä meidän partio on? Me ollaan telotusryhmä. Ei vaan me ollaan Ahma 10. Info autoista, Tuppi. Ai saahanan Kuski! Täällä useampia ja ne on... 4 ja nuo sisällä. Tuppi rikkoo lukot portista. Ja ensiautoradios. Yksi henkilö yläkerrassa. Verta. Voitti. Yläkerrassa yksi kaveri. 2. 2 alhaalla. Maas. Näkyykö katolla joku? Edetään ylös. Ainakaan vasemmalla puolella ei näy mitään. Hanaavaa. 4 henkilöä asestautuneena täällä. Yläkerrassa 4 asestautunutta. 3 konstaapelia sisältä maassa. Mä sisälle. Kaikki Meneekö venepartio sisälle? Ollaanko me valmiita lähtemään täältä? Joo. Vai pitääks meidänkin ottaa yksi tommonen frendi? No, Kelmi-partio voi ottaa. Tonne kujalle, tossa oikealla. Laitetaanko me trackerit pois päälle? Ei laiteta. Mulla on täydellinen idea tähän. Joo. Onko se Grove-sairaalalla nyt porukka? Joo, meikäläinen vuoro lopetus. Ja tervetuloa vuoroon. Fox-kenttaat. Helmi tiedot, että meidän partio hyökätään! Meitä pakenee yksi. Täältä pakenee Rönkkö. Rönköllä on haulikko, kun lupa vaikuttaa. Missä? Lupa vaikuttaa, se osoittaa sillä. Henkilö vaikuttaa. Ilma ykkönen kohtaus. Musta ajoneuvo, Rebla vaikuttaa. Ottakaa sieltä haulikko pois nyt. Ai saatana. Onks kellään haulikon-kuteja? Joo, niitä tarvis. Vittu se pölli multa hauliko. Mitä helvetti? Onko jossakin Lukas Siltanen? Vittu me mennottiin kuolla. Onko tietoa niistä henkilöistä siellä sairaalalla? Onko siellä minkä nimisiä vankeja? Mikäs tän nimi on? Ainakin Rönkkö. Rönkkö. Mistä? Ei missään. Hei, tarkistatko siitä aseesta, että löytyykö sen sormenjälkiä siitä? Jos on se oikea haulikko. Johnny Rönkkö, kato sen sormista noin sormenjäljet. Kyllä tästä löytyy. Joo, se haulikko. Hei jatka. Siinä on paidista, häntä on ammuttu haulikolla rintaan. Tulkaas tänne pikku briefi-iskuryhmä. Noniin, hei kuulekaa. Mitä tapahtui tossa, kun me oltiin kuljettamassa? Mikä se auto oli? Musta? Rebla. Musta Rebla. Alkoi seuraamaan ja ampumaan meitä. Johnny Rönkkö. Suojaa siihen. Joo. Sitten ne vapautti Johnny Rönköltä raudat, kun me oltiin suojassa. Johnny Rönkkö otti multa haulikon. Mitä sitten? Se alkoi osoittelemaan meitä. Se alkoi osoittelemaan. Sitten se alkoi ampumaan ja me ammuttiin. Niinhän siinä kävi. Joo. Mutta miten se pääsi meidän autosta pihalle? Se oli mun sylissä. Niin siinä kohtaa kun ammuttiin, mä nousin autosta. Joo. Mä en tiedä avasko se sen raudat autosta jotain. Jätkä. Helvetin hyvä. No. Ja se Rebla, niin se luukasi meiltä ränkkään, jonka takia meidän piti mennä sinne kujalle. Juu. Se on helvetin hyvä. Joo. Poliisille teillä olisi leikkaushuoneessa 1. Siinä sulla. Täällä on sellainen tilanne, että hänellä on osunut aika pahasti luoti tuohon kaulan seuduille ja sieltä on aatamin omenaan ja niskat on kaikkea on
mennyt läpi luotiin ja hän ei välttämättä pysty puhumaan sitten nyt tämän seuraavaan hetkeen. Joo, ei se pystynyt aikaisemminkaan. Mä annoin hänelle semmosen hänellä... muistilapun, mihin hän voi kirjoitella. Joo, hänellä on erittäin vakavasti osunut, että minä nyt poltin sieltä sen kiinni, se oli erittäin paha verenvuoto. Hän on vähän huonossa tilassa, että puhetta en suositellut hänelle seuraavaan 2 päivään ainakaan. Tää on nyt toinen asia, mikä meidän pikkusalaisuutena on. Ihan sama vittu mitä meille tehdään, vaikka leikataan vittu päitä irti, me ei kerto toisistamme mitään. Ei vitus. Ei, me ollaan nyt kidnappattu meidän vitun pomot ja tehnyt vittu vaikka mitä, nyt ei pääty hyvin. Mä kerron Matille. Vittu! Takasta Lukas-Siltasta silmällä. Hän on ensihoidolle muantanut, että olisi tämän murhan takana hänelle kuulustelut. Luuletko, että nyt oli vaan yksi? No ei helvetis. Onko sulla pitää säilyä niin. komplikaatioita? Mitä se on sellaisen kuljetuksen? Ei kai. Ei kai. Joo, kerro vaan. Tuu kottaville ihan pikku briefi. Voitko sanoa... Kuuntele. Jos nyt tästä tulee jotain, että meidät kidnapataan, kukaan ei sano yhtään mitään. Koska, jos me puhutaan, me kaikki kuollaan. Ne tappaa meidät kaikki. Joo, ei missään nimessä. Ihan sama mitä leikkaa. Leikkaa vaikka vittu kyrvän irti. Muuten se tuomitsee muut kuolemaan, eikö niin? No pitäisikö Flinkille kertoa? Kyllä se on varmaan luotettava. Flinkki, oot sä luotettava? Joo, miltä mä näytän? Sotilaat. Flinkki. Joo. Tiedätkö, kun Foxien salo meni naimisiin? naimisiin? Ainakin valmiina kuljetukseen. Tai siis niin. No sattuu olla, että meidän Orska vähän sitä edellytettiin. Koitte. Mutta oikeesti, ihan sama mitä meille tehdään. Vittu, vaikka sähkö kirjoitetaan, vesi kirjoitetaan, me ei voida paljastaa toisemme, koska se on muuten me tuomitaan muut kuolemaan. Joo, se on henki pois. Se on kaikilta, vaikka sä paljastat sen muut, se on silti sulta henki pois. Okei, mitä jos me vielä hakataan tuppi silleen, että se ei muista yhtään vittu mitään? Oisko siinä jotain? Ammutaanko sekin? Ei, kun me hakataan. Mennäänkö hakkaamaan se vaan pampuilla? Pyydetään briefiä, hakataan se pampuilla, se ei muista yhtään mitään. Jos se on tehtävä jälkikäteen. Ei. Onko toi vähän radikaalia? Kuunnelkaa, sanotaan, että se kaatui tuolla jossain. Ei, mutta niin, se näyttää ihan majavalta vittu, kun se on hakattu. Hämäläinen, se on pakko tehdä. Missä se on? Ei. Mä ajattelen tän väärin. Pampuilla. Hän vaan ei voi puhua. Miksi se haluu tappaa mut? Se ei pidä susta selvästi. Hän on ilmeisesti vihainen. Hämäläinen. Voi. Hiljaa. No. Tapetaan se. Eikö nyt mene yli? Kiitos. Hämäläinen, kuuntele. Ei, mietitään tää kohta. Me feikataan meidän kuolemat. Me lähdetään eleleen muualle. No vitut. Joo. On väärä mielipide tähän asiaan. Mitä? Sulla on väärä mielipide. Klinkille pitää kertoa tästä. Se tietää tarkalleen mitä tapahtuu varmaan. Katsotaanko sen sormet paskaksi? Ei. Mitä jos me palkataan joku hitmani tappaa se? Paljon sulla on rahaa? 65 000. Voi. Mennään sitten yksi puhelu. Terve! Moro Tiihonen. Moro, satana Batmani. Kuuntele. Eikä tossa ketään. Tiihonen, jos sanotaan nyt, jos vaikka joku tyyppi soittais sulle ja pyytäis sulla tappaa jonkun henkilön, niin paljon se maksaisi? Riippuu kuka henkilö, riippuu kuka kysyy. Tällä hypoteettisesti jos puhutaan. Mä en oo ikinä itse asiassa ampunut ketään tai nähnyt asettakaan. Niin. Sano sille, että 65 tonnia. Kuis? 70 tonnia? Niin, mitä jos se henkilö maksaisi 70 tonnia? Kuka se henkilö on, kuka pitäisi tappaa tälle hypoteettisesti, jos puhutaan? Se olisi hypoteettisesti yksi jengin jäsen toisesta jengistä. No, hypoteettisesti se olisi vaikka... No mitä nyt heittää, Friends? Jaa.
jotakin palkkamurhaa tilata hypoteettisesti. Sano silleen, että nyt ei oo vitsi, vaan nyt ollaan tosissaan. Nyt ei oo vitsi sitten, hypoteettisesti. Jaa, kuis. Älä kysele liikaa. Mieti, se on mä tai se. Niin hypoteettisesti, jos sä menisit tappaa yhden henkilön 70 tonnista, niin onnistuisiko? En tiedä hypoteettisesti. Joo, raskat ottaa pois Ehkä valtaa, en tukiaseet mä kyllä tiedä. kaappeihin heti. No, katsotaan. Mä menen tohon röhönöttään tohon mun patjalle ja syön pähkinää. Mä voin laittaa kuvan tosta mun pähkinäkulusta. Ei tarvi laittaa, moro. Okei, no se nyt ei hyvin mennä. Getto. Moi. Kauan me ollaan tunnettu? On tunnettu kuule ikuisuus. Getto, kuuntele. Joo. Jos pitäis siis hypoteettisesti, jos joku rikollinen tilaisi sulta palkkamurhan, niin riittäisikö 70 tonnia? Tää vittua. Mikä kysymys toi nyt oli? No riittäisikö se sulle? No siis jos mä laittaisin nukkumaan ja ostitko silmät kiinni ja näin ja mä näkisin semmosen unia, niin ehkä sitten, mutta en mä niinku tälleen herreillä. Niin, jos Silviössä näkisit unia sellaista, niin riittäisikö 70 tonnia? No ehkä unessa joo. Ootasitkin. Lähdetään vapaille, mennään tapaamaan noita. Joo, mä käyn vahtavaa. No moro. Moro, Getto, tulkaa teidän blogille. Mä oon jo täällä. No, me tullaan sinne. Noni, moro. Getto. Joo. Onko teillä rekry auki? Rekry auki? Niin. Tää vittu, eikö se oo poliisi enää? Hypoteettisesti. No. En mä tiiä. Ootetaan, että tähän tulee muitakin niin vähän. No niin, eiköhän meidän... homma, että 2 poliisia tänne tulee. No, semmonen ihan peruskysymys, että onks teillä rekry auki? Hypoteettisesti. Joo, ei, meillä ei oo mitään semmosia hommia täällä. Meillä on Aztekas. No, jos hypoteettisesti joku olisi tuntunut teitä tosi pitkään ja ollut teille tosi mukavaa... Turpa niin... kiinni, Pauli. Jos joku olisi teille, tiedätkö, ollut tosi pitkään, tosi mukava ja... ollut reilu teille, niin... Poliisi vai? Niin. Niin, kyllä sen tappavas. No joo. Kyllä tulee päävuos poistettu. Joo, Pauli laita unille. Mä laitan. Tänään. Älä laita. Hei, wow. Ai saatana. Mitä vittua, Pauli? Rauhoitu, Pauli. Pauli, en mä sitä meinannut. Pauli, nostaa pöksit. Terve. Meidän pitää tavata heti. No missä? Mulla on tässä... Joo, no missä pitää Missä te ootte? Mä tuun sinne heti. No mummolallahan me ollaan. Mä tuun sinne. Mä tuun sinne, moro. Moro. Mitä vittua? Morjesta. Mitäs vittua sä täällä teet? Onko Tiihonen täällä vielä? Tulee varmaan henkilötä. Joo, mä soitin sille, se on kuulemma tulossa. Juu. 20 sekuntia. 20 sekuntia menee muuten. Menee muuten 20 sekuntia. Joo. Eli kyllä. Noniin, kuunnelkaa. Tää keskustelu ei saa lähteä mihinkään. Mutta mikäli te tapatte Johnny Rönkyn, te saatte 100 000 euroa. Kuka vittu on Johnny Rönkky? Se on joku Frentsi. Siis se Frentsien jätkä. Joo, 100 tonnia. 100 tonnia? Paskan Keneltä, sulta vai? Joo. Pasko. Ja se on heti tapon jälkeen. Saatte 100 tonnia. Jahas, vittu. Onko tää taas joku teidän räppi? Sä oot poliisi, Kelvi. Niin, sä oot. No mä tiedän kyllä. Tästä olisi nyt jotenkin hyvä varmistua. Kelmi kenttää. Tää kuulostaa aika hämärää hommaa. Kelmi kuulee. Mulla välitettiin just tappouhkaus koskien sua. Oh my freaking god. Kuitti. Joo, mulle tuli just uusi tappouhkaus. Kuunnelkaa, 100 tonnia, tapatte sen. Ei tarvi kertoa kellekään. Okei. Se on joku aikataulu tossa. Ei. Nyt mahdollisimman nopeasti. Mä nyt lähden täältä. Okei. Muistakaa, että ei meidän välissä. Joo, kiitos. Joo, kuitti tällä.
Moro, kuinka nopeasti te pystytte toimittamaan? Mä en tiedä kuinka niin. 150 tonnia. 150 tonnia. Joo. Okei, no mä ilmoittelen. Kiitos. Juu, moi. Moro. Morista, soittelit. Joo, Leikon. No. On pahat tilanteet nyt. No. Mitä sais olla? Lupaatko, että sä et tapa mua, vaikka mun päästään 100 000 euron palkkaa? Mä tapaa sua kelmi ikinä. Mä oisin halunnut tappaa se Mäenpää vai kuka susta lupaska, vai oliko se Rönkkö? Sen mä oisin halunnut tappaa kyllä. Joo. No mä soitan mikäli jotain uutta tulee. Ruohosen portti ottaa useamman viestin. Joo. Joo, selvä, kiitos. Taas sen nistin kiinni, niin luikautu se vahingossa vaikka johonkin mettään raudossa, niin mä hoidan loput. Joo. Kiitos. Moi. Moro. Salo. Morista. Moro. Meidän pitää puhua Salo. Matkalla uusimmalle Itse asiassa meidän pitää puhua, olet ihan oikeassa kyllä. Okei. Onko sä miten kiire aikataululla? No mä oon töissä tällä hetkellä. Okei, mun pitää käydä hoitaa yksi juttu tosi nopea tässä. Ja mä voisin sen jälkeen tulla töihin ja voitais vähän keskustella toimistolla. Okei, mä tuun toimistolle. No elää vielä, mulla menee hetki. Kuinka menee pitkä varmaan hetki joku vartti. No mulla menee hetki ajaa, mua vähän jännittää. Okei, no selvä. Joo. Selvä. Nähdään töissä hetken päästä. Kyllä. Joo. Noniin, hei. Meanwhile. Morjesta Matti. Päivää kaikille. Toisen kerran jo tänään nähdään. Pitkää aikaa. Toisen kerran. Niin, me ollaan tässä sanotaan viikon sisään saatu... Kenen puhelin? Saatu aika mielenkiintoinen niin sanottu tarjous yhdeltä teidän konstaapelilta. Jaha. Ja se vaikuttaa nyt niin oudolta ja sekopäiseltä setiltä, että mä ajattelin, että suakin voisi kiinnostaa. No kieltämättä, kun sä muotoilet sen noin, niin alkaa kiinnostaa. Joo. Sä tiedät, että mikään ei ole ilmasta. Niinhän se tahtoo olla. Mä sanon, että tää menee niin saatanan likaiseksi. Et edes Kouvolan saatana poliisilaitoksella ei ole ikinä ollut yhtään näin likasta poliisia. Meillä on tarjottu rahaa, että me palkkamurhataan ihminen. Ja se määrä, mitä meillä on tarjottu sitä rahaa, niin se on aika saatanan iso summa. No mitä te nyt tässä tiedosta haluatte vastineeksi? Mutta mä sitten haluan nimet, summat, ihan kaiken. Mä haluan, jos te olette viestejä lähetellyt, mä haluan ne viestit. Sano suoraan, mikä on semmoinen realistinen, mitä sä pystyt oikeasti arvokkaasta tiedosta maksaa. Eli te haluatte rahaa? Kyllä. Eikä sun tarvi henkilökohtaista tiliä katsoa, kyllä siellä laitoksella vittu sitä rahaa varmasti on sen verran, että sieltä edes huomaa, jos Mikin sakkoja maksetaan. Yksi pikku määrä häviää. Mut mitä sä sanoisit semmonen niin kuin sun ehdoton raja? No onko olemassa jotain, ootteko te laittanut viestiä? Onko teillä niinku ihan fyysisiä todisteita? Ei, mutta meitä oli siinä useampi paikalla, kun tää ehdotus tapahtui. Ja sen jälkeen soitettiin, noin puhelutietoja itse asiassa on yhdellä. Et sä nyt turhaan mua tänne raahas, kyllä mä nyt sen perkele tiedän. Mä vaan mietin, että sitä rahasummaa, jota ette muutenkin ole aika rahakkaita, niin onko minun tarjoukset liian pieniä teille? Ristokin elää saatana riisillä ja kanalla, kun se tuli justiin sen uudelleen. Niin. No mut sano nyt. No mä heitän villin 50 000. Mä en tiedä merkkaako se teille miten paljon. Mulle se itelle merkkaisi henkilökohtaisesti todella paljon. No joo. Mullekin havitusti. Se on ihan hyvä. Se on ihan aivan passen. No mennään suoraan asiaan.
Kelmi soitti vähän aika sitten Alvar Tiihoselle ja sanoi, että hän haluaa nähdä meidät. Ja se tuli tohon meidän mummolan eteen ja sanoi, että hän saa niin paljon tappouhkauksia Johnny Rönkkö-nimiseltä henkilöltä, Friendsien jäseneltä. Että hän maksaa meille 100 tonnia, jos me käydään niistämässä sen. Se soittaa sulle kohta. Kenelle? Sulle. Okei. No, mitä se kyseli? Et etitäänkö? Se tarjosi vielä enemmän siitä. No niin, se on ihan paniikissa, niin. Ja sitten se soitti jälkeenpäin, että okei, saatte 150 tonnia. Mun mielestä toi koko juttu on niin vittu shadin kuulonen, että ei niinku, ei oikein käynyt mielessäkään. Se on paljon rahaa, mutta ihan hetki pieni. Morjesta. Joo, me etsitään sitä koko ajan. Lyö kuva sen päästä. Ootko sä ihan varma, että vittu me halutaan ymmärrä? 100 varma. Me etsitään se. Hyvä, moi. Oliko siinä sulle tarpeeksi todistetta? Joo. Kuva päästä. 175 tonnia, hinta nousee koko ajan. Niin mitä hän on tarjonnut? 150 000? No 175 tonnia sanoi äsken. Se soitti, eka se kävi tarjoamassa mummolalla 100 tonnia. Sitten sille tuli radion ilmeisesti ilmoitus, että sillä on taas tullut uusi tappouhkaus. Se soitti vähän ajan päästä meille päin taas, että 150 tonnia, tappakaa se. Ja nyt se soittelee koko ajan tohon ja mulle ja näin. Laitanko mä Juli sulle rahaa tulemaan vai? No. Mitenkä me tehdään? Kenen tilille? En mä tiedä, haluatko sä laittaa sen tilille vai hoidetaanko se käteisenä sitten? Voit sä sen tilillekin laittaa. Sä kai niitä saatana tietoja sieltä voit tönkiä sitten. Sä tiedät mistä syystä saat mulle rahaa siitä. Kätestä varmaan. Kyllä, minä tiedän syyn, se riittää. Niin. Ei se kellään muulla siihen nokan naputtelu. Joo, mä en mieluusti lähde tästä minkä pankkiin käveleen sun kanssa. Mä voisin toimittaa sulle käteisenäkin sen rahan, se kyllä onnistuu. No, voidaan se niinkin tehdä. Se on ihan mikä sulle itselle on paras. Joo, se käy. Kyllä käteinen on ihan hyvä. Palataanko sen asian tiimoilta tänään vielä? Joo, hoidetaan se. Mä haluan hoitaa sen mahdollisimman pian. Joo. Olisi ihan hyvä. Koska tässä nyt on tilanne, että mä olen menossa Kelmin kanssa juttelemaan seuraavaksi. Joo. Mulla on yksi toinen juttu hänelle. Joo. No hän ei siis vaikuttanut mitenkään uhkaavalta. Hän ei ollut mitenkään seonneen kuulonen tai mitään. Hän on vaan niinku... mä luulen, että pelkää, tiedätkö, henkeensä edestä. Ja ehkä puhutaan jonkunnäköisestä virhearviosta tai jostain muusta. Siinä vaiheessa, kun joku tulee tarjoaa 150 tonnia siitä, että me tapetaan joku, se on vähän... Hoidetaan kerrankin ehkä näin niin kuin se pitää. Joo. Arvostan. Tulitte kertomaan. No, rehellisesti se ainut syy on siinä, että mä en luota pätkääkään minkä Kelmin 175 tonnia. Eikä luota kukaan muu. Kuulostaa aika seidiltä. Nyt tähän vielä virka-ajallakin kaiken lisäksi. No, eipä se muuta mitään. Tämä riittää mulle tämä tieto. Noniin. Mä lähden toimimaan sen mukaisesti. Noniin. Ilmoittelepa jossain vaiheessa. Kyllä me saadaan varmaan mä laittelen sulle viestiä. Tarvii vaan hoitaa joku sit vähän silleen tällä samalla tyylillä. Ei joo. Missään torilla vaihdella mitään rahasalkkuja, se on paha. Juu, ei. Se on paha sulle ja se on paha mulle tai meille kaikille. Juuri näin. Joo. Ei siinä. Ei meillä mitään Palataan. muuta ihmeempää. Palataan. Kelmin kirja. Chapter 1. Aseman tapahtumat. Kun aloitin asemalla työtä, minun työhaastatteluni oli hampurilaista Julu Jyrkän ja Pulmusen kanssa. Pulmusella oli niskalukko, koko asemaan. Kukaan ei uskaltanut väittää vastaan. Kieltämättä, Pulmusta on tullut ikävä poliisiurani aikana. Pulmusen lomalle lähdön jälkeen aseman suunta meni huonompaan, mutta Matti Salo poliisipäällikkönä teki kaikkensa aseman eteen.
josta hän sai suurimman kunnioitukseni. Foxi nyt raivosi minkä kerkesi, kuitenkin helvetin isolla työmäärällä. Kun luet tämän, en usko, että olen enää vastaamassa rikoksistani, jonka takia kerron ne tässä. Kuljin aina hieman mysteerisiä reittejä. Oli niin sitten lehikoisen ampuminen, rynnäkkökiväärillä talonsa eteen tai skeittijalkukuljetukset. En aio valehdella. Olen kuljettanut poliisiuralle noin 20 skeittikuljetusta, josta pakeni noin 14. Unohdin sitten kirjata henkilöt, ettei tule sanomista. Kaikki henkilöt, ketä näissä mainitsen, ovat täysin fiktionaalisia, eivätkä liity rikoksiin. Rikos 1. Olin yksin vuorossa. Juuri saanut lehikoisen kiinni ja takavarikoinut häneltä automaattipistoolin. Kun häntä tultiin vapauttamaan pistooleilla, ammuin vapauttajat takavarikoimallani Scamp-automaattipistoolilla, jalat periaatteessa rammaksi. Toinen heistä oli Reihana. Rikos 2. Olin juuri saanut tietää uhkauksesta, jonka Salon henkeen oli asetettu. Tiesin, että minun pitää toimia. Suunnittelut alkoivat. Tiesin, että Foxin piti mennä naimisiin, mutta kenen kanssa. Aloin toimimaan ja otin Arskan mukaan. Tiesimme, että Salo oli siellä, ja hänet oli sieltä pakko hakea, ettei hän kuole. Kävimme hakemassa Salon sairaalapedistä, ja hiivimme hänen kanssaan ulos. Matkassa oli komplikaatioita. Emme tiennyt miten saada. Foxi ja sivulliset näki Salon nippusiteessä kerran kaiteeseen. Menimme sitten psykokeskukselle. Psykokeskuksella laitoimme Salon haukkumaan. Hehe. Sitten mukava mörköhörrä toikin meille Foxin. Nyt oli enää häitten aika. H-hetki oli. Kaikki oli valmiina. Salo ja Fox kirkolla, toisinsa palavasti rakastuneena. Siellä he sanoivat tahdon ja menivät naimisiin. Ammuin vielä kunnialaukauksetkin asiasta. Tyhmät poliisit eivät ottaneet hylsyjä. Täydellinen rikos. Rikos 3. Tämä rikos on pahin tähän mennessä, ja se on syynä tähän koko kirjoitukseen. Kaikki alkoi Urpo Harmaan murhasta. Poliiseilla oli henkilöetsintäoperaatio, joka oikeasti oli kosto-operaatio. Tilannejohto oli aivan kujalla. Yllätys. Eikä edes kuullut, kun käskin kaikkia konstaapeleita sisälle. Jäätiin pihalle näppäilemään palloja. Kuitenkin, kun alkoi kuljetus, ampumisten jälkeen yksi asia oli selvä. Harmaa kostetaan. Ajoimme kujalle. Siellä pakotimme Rönkköä ottamaan haulikon käteen, josta minä olin poistanut luodit. Aloimme sitten ampumaan omaa autoamme ja ilmoitimme radioon, että meihin hyökätään. Rönkkö karkaa. Rönkkö lähti juoksemaan, jolloin kenttäjohtaja antoi luvan vaikuttaa. Ammuimme Rönkön telotustyylillä kujalle. Lopun alku. Niin kuin sanoin, tästä alkoi ongelma. Rönkkö muisti, kun hänet lavasti ja tällä hetkellä päästiin jo 100 000 euron palkkioon. Kelmiä ei niin helposti saada. Suunnitelma. Aion nostaa palkkamurhan Johnny Rönkölle, jengiltä. Kun Johnny Rönkkö on kuollut, muutan pois Kouvolasta elämään rauhallista elämää Kuubaan. Ja teen 4 kopiota näistä kirjoituksista. Haluan kiittää Matti Saloa kaikesta, mitä teki aseman eteen ja konstaapelien eteen. Tämä kopio kuuluu Salolle. Omaisuuteni kuuluu Hans Flinkille. Kopiot menevät Matti Salolle, Alvar Tiihoselle, Jarmo Mäenpäälle ja Mikko Lehikoiselle. Mikäli en olekaan Kuubassa, pitäkää asema pystyssä. No niin, onko se siellä asemalla? Joo, mä asun toimistoessa. Joo, mä tuun just siihen, mä oon just tulossa asemalle. Joo, niin ihan okei. pieni hetki. Joo, ei kiire. Jes. Jes, moro. Joo, Salo. Päivää. Pitäis niin bonarit ottaa. Sulla on vielä maksettu bonareita. Ei mun mielestä. Katsotaan. Joo. Oliko sulki jotain asiaa? Joo, kyllä mulla sulle on asiaa. No, kerro. Ootahan ihan hetki, kuule. Kuulehan Kelmi. No, kerro. Haluatko siihen kertoa, mitä silloin tapahtui sen ähväläisten raidin jälkeen siinä kuljetuksen aikana? Mitä tarkoitat? Tarkenna vähän. Teillä oli Rönkkö ollut kyydissä, pitääkö paikkansa silloin siellä Kyllä. teidän
raidikohteelta. Kyllä. Paikastaan vietiin tonne Groven sairaalalle. Te olitte poikenneet reitiltä. Joo, meihin hyökättiin. Kuka teihin hyökkäsi? Musta Rebla, en tiedä mikä auto. Kuka sitä autoa ajaa? Mites Rönkköhän lähti sieltä paikalta raudossa, eikö lähtenytkin? Salossa nyt kyselet liikaa. Sä tiedät, että se on minun työ. Salossa kyselet ihan liikaa. Kelmi, vastaa. Kerro. Lähtikö Rönkkö raudoissa? Lähti. Sen portti käy katsomassa tuon uusimman viesti. Miten helvetti on mahdollista, että raudoissa oleva kaveri repii jostain haulikon yhteen? Koska mä yritin tappaa sen. Saulo, sä kyselet ihan liikaa. Sä tiedät, että tuommoinen oli hyväksyttävä poliisille. Sä tiedät, että se murhas Harmaan. Minä tiedän, mutta me ei olla mikään teloitusryhmä, me ollaan poliisi. Me No se ei kuollut, harmi. Hyvä, että ei kuollut. Ei harmi. Minähän saatana oli soppa. Tekisin koska tahansa uudestaan. Kai te tiedätte, että olette tehneet rikoksen. Aiotko sä nostaa syytteitä mua vastaan? Ja kai sä tiedät, että ne mukana olleet poliisit siellä ovat syyllistyneet rikokseen myös tämän takia. Joo, no mä voin sanoa, että mä pakotin ne siihen mun asemalta. Annotko sinä Rönkölle sen aseen? Annoin. Annoin ja poistin luoritkin. Sillä ei ollut mitään saumaa. Vastaa mun kysymykseen. Aiotteko te nostaa syytteitä mua vastaan? Tällä hetkellä se kohta, missä sisäinen tutkinta on menossa, niin luultavasti kyllä. Me nostamme syytteitä sinua kohteen, tulet menettämään virkapaikkasi. Salo. Nyt sä lasket sun radion siihen pöydälle. Ja pudotat sun virkavarusteet. Sä voit ottaa mun avaimet. Mä voin antaa ne sulle. Mä kävelen täältä ulos, Salo. Mä kävelen täältä ulos. Sen jälkeen sä palaat tänne toimistoon ja ilmoitat, että Kelmi teki liian hyvää työtä. Se ei ole enää poliisissa. Onko asia selvä? Eli sä haluat kävellä toimistosta ulos? Sä otat mut tonne etuovelle. Ja sä et sano yhtään mitään tai paina yhtään. No ei sulla kyllä radio enää on. Nyt mennään. Älä tee mitään tyhmää. Mä jätän virkavarustukseni tohon ovelle sit kun me mennään. Ootas hetki ennen sitä. Mikäli mä enää poliisi ole, niin minkä takia näyttää poliisilta? Noniin, mennään. Ei mitään äkkiliikkeitä. Avaappa toi ovi. Ikävää, että tämä meni näin. Ja ennen kuin sä juokset tänne toimistoon, mulla on sulle vielä jotain. Avaa sissi, mennään tonne ykköskerrokseen. Noniin, tänne. Noniin. Otellaan tässä hetki. Onko sä nyt varma, että sä haluat tehdä tämän tällä tavalla? Olen. Salo, niin kuin mä sanoin, mulla on sulla jotain. Lue tämä. Haluatko, että mä luen tämän nyt? Spasiba. Mä lähden nyt. Tee mitä teet. Spasiba, komrat. Oi, spasiba. Morjesta, olit soitellut. Joo, nyt on paha, nyt on paha. Lehikoinen. Joo. Mä tarvin sulta aseen. Aseen jotkut liivit. Joo. Laita kepsi, niin mä tuun. Selvä, kiitos. Moi. Moro, nyt on ihan vitun kiire oikeesti. Joo, mä just otan tässä autoon tulossa. Joo, kiire. Moro. Meidän pitäis kohta tavata ja puhua siitä keikasta. Mitä? Meidän pitäis kohta tavata ja puhua siitä keikasta. Ei, missä päin? No mä laitan vaan GPS jossain kohtaa. Joo, moro, tuunko mä yksin vai? No tuu mieluiten yksin, joo. Juu, moro. Jes, moro. Joo, moro.
Moro, etkö se on vielä kyttä? Ei, nyt on tullut komplikaatiota. Ase ja liivit, kiitos. Kummat liivit, normaalit vai kevyet? Ihan sama. En mä tullut sotimaan, mutta tulin tappamaan. Paljon sä haluat panoksi? Anna pari. Kiitos. Kiitos Leikova. Mulutaan sulle Leikova. Lue toi, kun sulla on aikaa. Mä luen. Siinä on paljon asioita. Sä oot muuttunut paremmaksi mieheksi. Niin säkin. Ei ole enää niin kismasissa väleissä. Niinpä. Moro. Moro, tuu tohon tyyliin Toripankin takke. Joo, mulla menee hetki, mä korjaan auton tässä nopeasti. Joo, kiitti. Joo, moro. Itse asiassa tuu tähän ampumaradan katolle. Ai se tori... Joo, torin... joo, just tän. Joo, mä tuun siihen. Mies, No, moro. Jes, moro. Pihuna. Mitä sanoit? Mitä kuuluu? No ei tässä paskempaa. Joo, Tiihona. Lähdetääs niin vähän käymään teidän mummolassa jutulla. Pitää... Sä teet... Sä Tule kelmetin- kyytiin, tule kyytiin, tule kyytiin. Meillä on vähän juteltavaa. Tää vittua. Äläpä raplaile sitten puhelinta tai maammosta. Voit laskea sun kädet. Mä pyydän teiltä yhtä asiaa, joka pelastaa mun hengen, kun mä oon ollut teille aina mukavaa. Ja te menette vittu kertomaan Salolle. Toi on ihan vitun sairasta, mitä te teette. Onko mummolas muita? Äläkä puhu radioon. En mä tiedä, onko täällä ketään. No mennään käymään. Mennään vaan sisälle. No niin. Latanko lukkoon vai? Terve. Laita Haloo. lukkoon. Joo, haloo, terve. Missä oot? En missään. Tiihosen kanssa juttele. Joo, sä menit Tiihosen kanssa jutteleen torin asekaupan katolle ja nyt siellä on pelkkä Alvarin auto. Mistä te ootte? No, me jutellaan. Kiitos hei. Terve. No terve. Vasikoitteko te mut Salolle? Hei, rauhoituhan nyt tekkelä. Vasikoitteko te mut Salolle? Ei, ja sä oot nyt vähän, sä oot vittu sekoamispisteessä. Vasikoitteko te minut Salolle? Ei olla vasikoitu mitään. Mistä Salo sai tietää? Mitä sä tiedät? Ties. Tiesi. Jos te ette halua teidän mummolla ihan veressä, niin kertokaapa nyt. Vasikoitteko te mut Eli tää on Salolle? sun auto. Mistä sä oikein puhut? Vasikoitteko te mut Salolle? Trippaa. Vastatkaa nyt. Älä oo vittua mua. Enää. Me ollaan vasikoitu mitään. No mistä Salo tietää? En mä tiedä, mitä sä nyt flippaat? Sanokaa rehellisesti tämä mun Tiihosta. 3, 2, Ei me olla vasikoitu kelmi. 1. Ei me vasikoida kytille mitään. Sä tiedät mitä käy, jos sä ammut sitä Alvaria. Munan et ammu vittu Se on sun vittu viimeinen teko sen jälkeen ja sitten ei oo paluuta enää mihinkään, ymmärrätkö? Jos te tuutte ilman aseita, te voitte tulla tänne sisälle puhumaan. Nyt Tiihonen, lopeta kokkaus. Tuu tähän mulle eteen, tuu tähän mulle Kyllä sä eteen. ymmärrät, että me tiedetään, että sä oot ostanut vähän aikaa sitten aseen Lehikoisen Mikolta. Mä en oo Just- tulossa sun kanssa samaa tilaa vittu. Mikäli, asetta, ymmärrät? jos teet, kunhan aseet ei oo kädessä, niin me voidaan jutella. Mä pystyn hengittää. Mä pystyn hengittää. Mä vedin just ihan vitusti kokainia, niin ei suosittele leikkimään. Me ollaan täällä käytävällä. Me tultiin tänne ilman aseita jutteleen ihan rehdisti, niin eikö se nyt olisi No joo, rehdisti niinku vasikoittikin. kaikki Hä? puolin rehellistä, että säkin ottaisit sen aseen pois kädestä? Kyllähän te aika rehdisti vasikoitte myös. Nyt kertokaa, ootteko te vittu vasikoitte? Tää on vittu rehillä, älkää vittu kusettaako. Kuka muu olisi? Se olitte vittu te. En mä tiedä. Joku on voinut... Se oli vittu te. Me tiedetään. Se olitte te. Tai onko ne kytät voinut antaa jotain? En mä tiedä. Vittu vastatkaa nyt. Mitäs se rönkki? Kertokaa rehellisesti, jos teillä on jotain. Kertokaa rehellisesti tai Tiihonen Älkää kuolee. ampu, se ampuu mua. Paulia saa ampua Ei sitten, mua ei saa. Se on se vittuun. Ei vittu. Tiihonen lähtee seuraavana. Ymmärrätkö sä, että mä kerkeen ampuu sua? Sua ammutaan takaraivoon 2 suunnasta. Se ase vittuun nyt, kelmi. Sä et osoita yhtään meidän äijää enää sekuntiakaan aseella. Tää loppuu nyt tää vitun leikki. Noniin. Anna se ase pois.
Mä tuun tappamaan teidät. Siitä tätä vasikoitte, mut pelaste mun elämän. Jaa. Niinkö meinaat? Niin mä meinaan. Nukohan tää yö yli, niin... En nuku, tää on varma. Tää on varma. Sä oot aina ollut kuitenkin hyvä äijä ja hyvä kyttä silleen, sun kanssa on pystynyt keskustelemaan ja käymään asioita läpi. Sulle voi antaa chanssin näyttää nää sun armeijataidot, mutta mä veikkaan Kelmi, että siinä käy huonosti. Okei. No, mitä tahansa käy. Joakim. No. Anna tämä Jarmo Mäenpäälle. Jarmo Mäenpäälle? Kuka vittu on Jarmo? Anteeksi. Ja tämä Tiihonen, tämä on sulla. Kuka se on? Eikö, joo, kyllä mä tiedän kuka se on. Siis Jape? Joo, kyllä. Sekin Älä Tiihonen luesta vielä. Katsotaanko, että onko sulla mahdollista. Toivottavasti sulle jää mahdollisuus lukea se. No, minne me mennään? Kattokahan, ettei siellä ole mitään kyttiä nyt ihan vitusta. Minne me mennään ottaa miestä mittaan? No niin, no annetaanpa tälle... Tää on vittu flipannut tää ja annetaan tälle nyt mahdollisuus näyttää sen armeijataidot ja mitä ikinä. Missäs me annetaan? Jos me päästetään tää vittu tää, se varmaan ampuu itteensä vittu. Ei me päästetä sitä pois sen jälkeen, kun se on ohannut tappaa meidät kaikki. Se ymmärtää itekin sen, mä luulen. Batmanin pottatukka itkee. Turpa kiinni. Turpa kiinni, Pauli. Turpa kiinni, Siis sä olet tyhmimmän näköinen tyhmäutos, minkä mä oon vittu ikinä nähnyt. Sä olet niin vitun tyhmä ihan oikeesti. Sut pitäis lopettaa. Sut pitäis vittu lopettaa. No niin. Mitä? Joo. Sahalle siitä. Joo, sahalle. Mä seuraan. Mä nyt annan sun kätiin. Joo. No mä lähden nyt toiselle puolelle. Lähe. Toi jokkaan mä oon lopettu viikon Nigerissä. No juu. Panoksen. Ota tosta burgerin eli hyvää matkaa. Ei pulssi. Tarkasta sitä vielä. Kyllä on menetetty tappaseen, mutta kun ruumis hatun tiltauksen kyly miihä.